se on tuo taistelu. Ferrari ja McLaren kuljettajan kesken, jotka jakavat maailmanmestaruuspistesaldon. 60 pistettä kummallakin, mutta nyt nouseeko Evan pisteessä jopa Häkkisen edelle. Yksi piste riittää nostamaan hänen tämän pistetaulukon kärkeen. Nyt menee Evan pitkäksi. Oi, siellä menee! Loistavaa! Häkkinen nousee maailmanmestaruuspisteessä kärkeen. Häkkinen ahdisti ja teki sen mahdolliseksi. Sieltä hän nousee. Häkkinen on kuudes. Raakaa, hirmuista peliä, aivan hirmuista peliä. Mutta tämä on kovaa, tämä on kovaa. Istu ja pala, ei kun seiso ja pala. Oi oi, kuudennesta paikasta näin kovaa taistelua. Mutta siinä saattaa vielä olla muutkin pisteet jaossa. Katsotaan kilpailu ensin loppuun.